No niin, morjesta morjesta. Säpeäsukarhuja pelataan The Long Darkia. Jatketaan episodi kolmosta alusta. Winter, mutta ja... Kiva päästä tähän uuteen episodiin. Tai ei tänne tuusaa, mutta mulle se on aika uusi. Tää on tullut joku päivitys. Kiva, että tulee päivityksiä. Jatketaan siihen, mihin jäätiin, eli ihan kolmosen alusta. Someone there is very sick. Great Bear. There's nothing there anymore. Not since. I know. Ilta ilta. Moro moro. Tulee vähän muistoja tuota ensimmäisestä episodista, kun tiputtiin alas. Alaskaa. Ei ku Kanadaa. Anteeksi. Harmaa muori. Joo, tää on vähän niinku summaa, mitä tähän asti on, ollaan käyty, niin hyvää muistutusta meillekin. Nää kaikki ollaan nähty ykkösepisodissa. Tänään pelataan The Long Darkia. Eli Asterik-niminen exä pitäisi löytää ja tässä episodissa käy silleen, että se löytyy tavallaan. Ensi viikon perjantaina teen The Hunter multiplayeri. Tää oli episodi kakkosesta. Oltiin siellä ansasta ja mökellä. Siellä oli toi pato, jonka läpi me mentiin. Sitten me saatiin niskaan. Löyttiin tää mysteerimies, joka pysäytti meidän matkaan. Sieltä. Jahas, meillä on kivääri. Se on ihan kiva. Meillä meni se kivääri rikki tossa aikaisemmin. Osa 3. Mulla ei mitään muistikuvaa tästä. Tää on kyllä varmaan kuin uusi, mä en nähnyt tätä koskaan. Kas siellä on? Delannut kaveri. Se on korppi. Lisää porukkaa. Vaikea sanoa tarkalleen, mutta vaikka sitten pari tuntia ehkä. Jahas. Okei, tässä on tää Astrid. No niin, herätään jostain. Jostain sisältä. Mikä tää paikka oikein on? Ainakin täällä on takka tuli. Täällä on joku nainen. Joka polttaa sisällä. Täällä on vissi vähän heikos hapes. Joo, kyllä tää on hyvä peli. Tää on yks mun lempipeleistä. Uusi nais NPC. Aha, tää löysi meidät. Right. Pari päivää ollut tajukankaalla. Mikä ei ole niin järjestävä, kun joku polttaa sisällä? Tai pitäisi varmaan maailmalla, kun maailmassa hirveästi haittaa ketään. Molly. Sen nimenen kaveri. Varisko meidät pelasti? Se oli kohtalo. Sea of Thieves. Aina ostaa, jos mun kaverit sattuu pelaa sitä. Ei mä oikein kiinnosti pelata sitä. Ei se oikein mun tyyppinen peli. Mut katsotaan, jos mun kaverit pelaa joskus sitä, niin ehkä mä sitten voi liittyä niitten kantamuksena. Keittiö, sähköt. Sähköt.
Yep. Think it'll come back? Well, we're used to the power going on. Pleasant Valley. Pleasant Valley. Vielä kun osaisin lausua. Feels like you run this farm on generators for better part of the year. Problem is, now the generators won't start. Or the cars. Kaikesta on mennyt akut rikki. Basically, the only thing that works is the old landline and rotary phone. Puhelinlinja, lankapuhelin. I guess because it's pre-electronics. Kaikki elektroniikka on kärähtänyt. Eli uuteen tekniikkaan ei voi luottaa, vanhaan voi. No niin, erämaassa, että nämä asuvat aina yksin jossakin. Täällä ei ole ketään muita koskaan. Kantamuksena. Ajatelitko pelata Hogwarts Legacyn kokonaan YouTubessa läpi? Kyllä mä ajattelin, että mä pelaan sitä. Se oli sen verran kallis ja mä tykkäsin sitä, mä pelasin sitä yhden kerran perjantaina, niin mä tuun pelaa sitä lisää. Mä oon ihan varma, teekö mä kaikki jaksot livenä, koska mä saatan ehkä tämän jälkeen pelata yksikseni vähän aikaa, jonkun tunnin sitä. Sitten mä teen sitä ehkä yhden jakson tai kaksi jaksoa. Mutta mä teen sitä sellaista let's playtä, että tulee semmosia puolen tunnin jaksoja kyllä. Huomenna matikan koe, tsemppiä. Toivottavasti on hyvin harjoiteltu. Mä en koskaan tykännyt matikasta. Mä en ollut hyvä siinä. Paitsi ehkä alas täällä päässä laskussa. Miltonissa me käytiin, se oli ensimmäisessä episodessa. Milan Hogwarts. Mackenzie. Tai kysyi tästä meidän ekasta hahmosta, joka on toi. Mies hävisi. Joo, muutama suteen on kyllä tässä kohdannut tässä tarinan aikana. Pari kertaa kuollut. Muistaakseni 7 kertaa kuollut tässä tarinan aikana tähän mennessä. Se on totta. Ihan hyvä pointti. Ootko nähnyt miestä läpikulkumatkalla? Ilmeisesti on ollut miehiä, mutta ei ollut Mackenzien näköisiä. Jahas, sä komentelet, että mä en saas lähteä täältä mihinkään. Miksi? Tää ilmeisesti jaksa vielä lähteäkään mihinkään. Sitä jää hynsettä. No niin, nyt päästään pelaamaan. Siinä se, mitäs sillä on siellä joku verinen säkki? Se on kivääri myös. Uroshirve. No. Mäkin juon tässä teetä justiin. Must be starting to feel better, but is that actually sounds good? It's amazing what hunger does. If you're feeling better, you can start answering some questions. Joo, tää episodi lähtee tämmöisestä. Rakennetaan vähän tarinaa tähän. Power's been out for I've lost track of how long. We got the cold, we got deadly blizzards, we got hungry wolves, we got some tea and we aren't going anywhere. So to be honest, a bit of storytelling be a nice distraction right about now. Aha, tohtori. Dr. Astrid Greenwood. Nice to meet you, Dr. Astrid. Like a head cold. Jos ei ole pesukarhu palautunut kuoliaaksi, niin nyt sitten päässyt hengestään. Tämä nainen on ampunut.
En kyllä toki tiedä, että onko näin pohjoisessa pesukarhu, ei välttämättä oo. Eli tuolla jossakin sairaita ihmisiä. Tai jutteli tästä ekassa episodessa. Aivan, tää tuli semmosen saalakku ja sitten se McKenzie otti sen, niin kuin me tarvittais se nyt. Musta saalakku. Sairaus. Mikäs niitä vaivaa? Zombivirus. Supikoira. Mitä teidän olla jenkeissä ollenkaan? Takanoidassa. Jaha. Ollaanko me vankina täällä? Parempi täällä vankina kuin kuolleena tuolla hangessa. Ei mene kyllä läpi toi selitys. Miksi katso sitä säkkiä? Seems like more than one adult lives here. I assumed husband. Assumptions can be dangerous. You're a doctor, you should know that. Älä se suutu kuitenkaan. You should just mind your own business. Puhelinpyyhi. Ai tuolla säkissä. No en ihmettelis kyllä. Jos semmoisen saa vaan langoilta kiinni, niin ei yhtään ihme. Okei, tää eukka lähti menemään ja sillä on paljon salaisuuksia ja nyt päästään pelaamaan. Pienet tämmöset pää. Mennä kattoo. Trauma. Sitä ei saa avattua. Okei, katsotaas. Et se johtolankoja, joita voisit kertoa, jotka voisivat kertoa sinulle lisää molista. Tää näyttää ihan normaalille talolle. Aha. Siinä on kuva. Se on karskimies. Mä tutkin sen tavarat. Susi, ei kun susi, kun karhu. Hei, siinä on tuo kivääri. Ah, se on rikkoutunut kivääri, just. Joo, pelaan pleikkarilla tätä. Huomaatko se? Se on hieno kaato. Hieno trofi. Täällä on basement. Ei oo avainta. Vessa. Yläkertakin löytyy. Jahas, täällä jotain. Okei. Okay. Mä voin niinku tutkia silleen mitä, että mä voisin ottaa mitään tavaroita, mutta mä voin tutkia vain johtolankoja. Onks täällä yläkerrassa niinku mitään? Täällä aika siistiä. Tästä kiljutaan aina. Tämä ovi. Mitäs me täällä tehdään?
Aa, vielä yksi johtolanka pitäisi löytää jostain. Joo, siinä tulee tota viestit. Se on musta tosi kiva, kun mä näen, että milloin pitää katsoa kännykkää. Sitten mä näen, moniko kattoo. Missä mä löydän sen viimeisen johtolangan? Onko täällä jossakin puhelin? Onko se puhelin sitten? Se puhuu siitä. Tossa. Sitä ei voi käyttää. Mistä on viimeinen johtolanka? Tietääks kukaan? Jäänkö mä heti jumiin tähän ekaan tehtävään? Aha, ei ollut toi. Se on pakko olla jossakin tässä lähellä. Niin, kivääri oli yksi. Kivääri kuva. Luulisin, että se olisi se verinen tota säkki, mutta... Mitä? Nyt kun tää soi. Menipäs kauan aikaa, että täällä rupes soimaan. Se on se Molly siellä. Rimpauttelee. Ei ollut puhelinmyyjä onneksi. Se on jäänyt susi ja armolle sinne. Harmi. Aha, päästään kellariin. Aha, saadaan ase. Revolveri. Älä koske mihinkään muuhun, enpä. Varmalla kosken. Eli kukkaruukku. Tuossa on kukkaruukku. No mitä? Maljakon alta. Niin maljakon, ei kukkaruukun. Tossa on kukkaruukku. Joo, otetaan se siitä. Mennään kellariin katsomaan, mitä me löydetään. Revolveri pitäisi olla siellä. No niin, täällä on varusteita. Ei sano koskee mihinkään muuhun. No, tässä on mun omat varusteet. Astridin takki. Astridin hanskat ja piipoo. Vähän ruokaa ja juomaa. Tää varmaan, eikö noin menee itsestään päälle. Sitten pitäisi löytää revol... Mikäs se on? Järjestys. Aha. Käsi. Who's there? Aha. Se on se mies sitä kuvasta. Se karski mies. Terve, terve. Semmonen. Onko se tappanut oman miehensä tänne? Lyhty. Niin, meillä on nyt tuota varusteita. Siinä. Revolveri. Nice. Patruunoita löytyy. Yhden polttonestettä. 10 patiakin on, että ihan hyvä. Moro moro! Nyt on patruunoita ja on ase pitkästä aikaa. Voisit tulitikot samalla, että otetaan kaikki, koska meillä ei ole oikeastaan mitään, niin me tarvitaan kaikki, mitä me voidaan löytää vaan täältä. Onks tää vielä jotain? Tossa on tommonen. 3 merkkivaloa, ihan hyvä. Lisäys. Pitää puutakin olla vähän. Joo, se oli siinä. Sitten mennään valitettavasti ulos. Tässä oli vielä lääkekaappi. Noita varmaan tullaan tarvittamaan, veikkaisin. Posta kellarista. Molly oli joutunut susien armoille jonnekin latoon ja
Mennään se pelastaa se sieltä. Seuraa merkkiköyttä. Lähdetään seuraamaan. Toi ainakaan pelota kuin revolveri. Tossa pitkään meni longdirkki eteenpäin ilman mitään asetta. Ei tarvi ainakaan sokkona täällä suunnistaa, kun tässä on näitä köysiä. Tää on tosi kylmä. Mä oon melkein jäätynyt jo hengiltä. Joo, kyllä. Kävelysimulaattori. Nyt on susi jossain. Tuolla susi. No niin, päästään ampumaan. Osu. Hyvä. En ampunut huti. Tääkö on se laatto? Joo. Jas. Täällä on susi, joka on tapettu nuolilla. Voin kerätä nää nuolet tästä. Puhelin soi taas. Mikäs tässä on joku tämmönen weekly pingo, joku lappu? Murhaaja. None of your business. I told you to stay out of my shit. Okei, okei. Mikäs tää lappu? Community Hall. Okei, se on kyllä, mikä pitää mennä tutkii. Tuvasti kaikki kamat tästä matkaa. Katsotaan paljon meillä mahtuisi tilaa. Okei, 12 kiloa, 30 kiloa. Moro. Jarno. Sitten täällä on maku telttapatja, makualusta. Täällä on näköjään kylmä, meidän pitää tässä lämmitellä. Kyllähän se sytty. Päästään puoleksi tunniksi tuohon lämpöä. Sänky. Tässä voisi nukkua. Mutta me ei oikeastaan tarvi nukkua tässä vaiheessa vielä. Tuossa on näköjään lyhti, mutta onks toi... Ja se on vaan sen. Sitä ei voi ottaa edes. Puoli litraa vettä. Voitais tehdä vähän lisää vettä tässä ajan kuluksi, niin lämmitellään samalla. Voidaan ehkä korjata joku varuste tästä nopeasti. Aa, mulla oli joku kipu täällä, mä en tajunnut ees. Yrittänyt nilkka löytyy. Kipulääkettä. Jalkaterän särky. Noin. Nyt on vähän lämpimempi. Eli joku kylä pitäisi löytää nyt jostain. Mä ajattelin, että taisin tutkia tämän kokonaan. Äkkiä revolveria käteen. Täällä on ihan hyvä keli. Reaktorissa, onko siellä mitään? Ei näytä oleva. Mä menen vähän nopeampaa, täällä on vähän kylmä. Toista mulla on vaan huonot varusteet. Okei, se, tää tie voi olla semmonen, joka vie sinne. Syöks toi jotakin tossa? Se oli sanomalehti. Plekkarilla on vähän vaikea tähdätä, kun tää liikkuu niinku... Se meni sen aina toiselle puolelle. Oho! Tapoin se. Tuli toinen.
Ei se lähti karkuun. Pitäisikö meidän nylkeettää tästä? En olekaan sutta vielä tappanu. 40 minuuttia meni staaliassa. Otetaan yksi staalia tosta matkaa. Paljon menee lihassa. Nyt. Ota vähän lihaa, kun nyt menee tunti tässä. Okei, mä jäädyn. Ups. Vähän tuli damagea. Ei mitään. Katsotaan mennä nopeasti sinne kylään. Sydänsurujen silta. Tuossa. Surullinen nimi. Oliko tossa susi? Oh. Ei tuo susi. Ah, se oli ihminen. Vanginvartija. Blackrockin vankilan muistio. Vastvartija Gray. Apulaispäällikkö Stevens. Blackrockin vankilakuljetus. Olemme järjestäneet lisävartijoita tulevaan vankien kuljetukseen. Tiet ja olosuhteet eivät milloinkaan ole hyvät Grayt Pierillä, ja tämä tänä vuonna ne ovat kuulemma tavallistakin pahemmat. Huolehditaan siitä, että autettavia käsiä on mukana riittävästi oikeassa paikassa ja oikeaan aikaan. Kuten tiedättämme, porukkaita työtämme helpoksi. Terveisiin R. Stevens, apulaispäällikkö. Aha, selvä. Tässä on mennyt vankikuljetus. Tuossa on ympäröpoitu veitsi. Ilmeisesti joku vanki on nirhanutto vartija. Nyt on ainakin veitsi meillä. Tuo on tuollainen lato. Miksi tää on näin hidas? Mä oon ylikuormaa. Ei mulla mitään kuormaa. Tää on muuten vaan hidas nyt. Aha, no niin, tässä on tietenkin kartta. Blackrock. Muutama elo jäänyt Blackrockin vankien kuljetusbussien turmasta on ilmeisesti löytänyt tiensä Pleasant Valleyin. Tutkija selvitä, ovatko Miltonin tapahtumat seuranneet sinua vuorten toiselle puolelle. Toi on tossa niin lähellä, niin mennään kattoo toi pitkä matka juosta. Aa, siellä on joku ladossa istuskelee. Eikö se episode 5 ole päätösepisode? Mä en tiedä. Mä voisin olettaa, että se on. Merkkivalo ja revolverin patruuna. Ja toinenkin. Snickers-patukka. Ja tölkki. Katkennut nuoli. Mä ehkä noita haluan kerätä. Täällä ei ollut käynyt hyvin. Vangille kuulunut perinen tahralappu. Vuoran suoraan tälle paperille kaikki, mitä minusta on jäljellä. Ne pelkurit jokiloikkasi ja puri minua. Ei olisi pitänyt seurata Matiasta. Ei johtajaa. Älä luota häneen. Hän ei vie kotiin. Okei. Okay. Semmonen lappu. Tässä on kirves. Ja kuusi halkoja. Hiililaari. No. Siellä oli niin paljon hiiltä, niin otetaan pois. Onks kellään tietoista episodin vitosesta, että missä kuussa se tulee? Vai onko se vaan niin tänä vuonna myöhemmin? Tässä on kaksi episodia, niin mä kerkeisin pelata tämän siihen. Sitten kun se tulee se vitos episodia, niin mä kerkeisin pelata sitä sitten suoraan, kun se tulee samana päivänä. Sitten vois varmaan katsoa ja... onhan se. Aatellaan niinku elonjääneitä niinku lisää. Ne on niinku mennyt ympäri tätä karttaa, mutta ei mennä katsoa niitä nyt, koska... nyt mennään lämmittelemään. Eli kun tää juoksis hidastettuna, kävelisi juoksis hidastettuna, mä tiedän miksi tää on näin hidas. Tää kävelee niin hitaasti, että mä olisin vaan hypätä tohon autoon ja ajaa sinne. Tuossa on piipo, mä voisin ottaa se. Siellä tulee saapua. No niin, ei oo kaukana se paikka. Katsotaan minkälainen kylä täällä oikein odottaa meitä. Täällä on syvät metsästysmaastot, tuollakin on noita vapita ja kävelee. Mietiskelysilta. Onks kukaan pelannut tätä Long Darkia nelosen episodin läpi vielä? Eiköhän se oo se. Okei. Okay. Voisko tää olla siksi hidas, koska tää on haavoittunut siitä
Tää oli äsken niinku vankina ja sitten se oli... Tää näkö oli vähän sumee. Tää oli varmaan huoneessa hapeessa, koska tää oli ollut siellä muutaman päivän siellä mökissä silleen tajuttomana. Ja sitä sen takia kävelee hitaampaa nyt. Tauko. Tää on semmonen peli, mitä tekee mieli pelata talvisi. Kesällä ei niinkään. Mä oon huvittaa tutkia noita. No niin, täällä on muutama talo. Joku palaa tuolla pihassa. Mennään sekä tonne. Tonne taloon. Aa, okei. Keltä sä oot kattonut tota niin, nää videot? Ootko Ed Placeiltä vai joltain muulta? Mitäs niitä muita oli? Tenho Place vai mikä se oli? Siinä on Community Hall, eli tämmönen yhteisökeskus. Joo. Sitten kun tulee se vitosepisode, niin sitten kukaan ei ole pelannut vielä, kukaan ei ole voinut katsoa keltään muulta, niin sitten se on hyvä. Hyvä kun pääsee pelaamaan siitä. Tää on kans puhelin ja täällä on palonestettä ja sytykkeitä ja sorkkarauta. Vääntörauta. Joku yskii tuolla. Pleasant Valley keräilyä sinne. Parnell kävi tutkimassa teiden kuntoa seuraavana. Seuraava kuljetusta varten ja näkisi niitä sekopäitä puupuhuja väijymässä maantien varsilla ja vallien ympäristössä. Hän ei ollut varma, mitä he siellä puuhasivat, mutta meidän on pysytettävä valppaina. Aha. Joo, tarkoitin Tenhobrota, joo. Suurennuslasi. Täällä on vähän... Se on revolverin patruunoita. Nyt on paljon ammuksia. Tuli täynnä 10 patruunaa. No niin, päästi lämmittelemään. Meillä oli hypotermian vaara tossa äsken. Onks tää nyt katsottu? Oh. Hassi. Tulee joku tyyppi. Täällä on ihmisiä paljon makaa. No ilmeisesti jotenkin sairaita. Terve isä. Surprise. Oh, hello. Tää on joku pappi. All the cots are taken, but you can sit by the fire and warm up a bit. Crash site? How did you know about the crash site? Don't you remember? Another one suffered from shock, maybe. I crashed, but days ago, far from here. No. You crashed yesterday, in the hills. Täällä on joku toinen lentokone tippunut alas. I even heard it over the howling blizzard. Onks kattonut pettämättömän logiikan videon The Long Dark? Mä tiedän sen, mutta en mä oo kattonut. Onks siinä tota tarinaa mitään spoilereita? Voin kattoo jotenkin tollasia, jos ei oo spoilereita vaan. Mä myös kohtaa katoin Ed Placein noita videoita, mut vaan niitä, että mä olin niinku itse silleen pelannut. Mä katoin jälkeenpäin, miten se reagoi niihin samoihin tilanteisiin, missä mä olin itse ollut. Missä? What is this place? Joo, pitääpä kattoo. Seuratalo. Seurantalo. Okei. Okay. Okei. Okay. Pitää kattoo. The crash survivors started showing up. So, these people are all survivors of a crash? Well, most of them, yes. There were maybe half a dozen people in and around the town site when the blizzard first hit. Over the past day or so, the rest have slowly arrived. Most of them from the crash site. What crashed? Mutta koskaan ei ollut näin paljon ihmisiä samassa paikkaa tässä pelissä. Matkustajakone. Most of the people who arrived were too weak to talk about it. But judging by the thundering sound and the size of the fire on the hills,
Whatever crashed up there, it must have been something big. Are you sure you don't remember the crash? Kirkon kirja. Jep. How long do you think this weather? Tietynlainen poliittinen teko. You're not from around here, are you? Kirja. Pulaa hyvin. Someone come to check on the town, clear the roads so you can get out? I don't think so. Aha. Not anymore. Ylläripylläri. For nature to take its course. But what will happen to all these people? Honestly? Huonosti. I'm not sure. We're down to our last food. Jahas. We can melt snow for water. Mä veikkaan, että mä joudun vähän rokkimaan näitä. This time of year, there's always another blizzard around the corner. Things might be different if the power hadn't gone out. The best thing we can do is try to keep these people warm and fed, and then we'll see what the Lord has in store. Kyllä, kyllä. You seem disoriented, but you're in much. Miten tää pappi on itse niin hyvässä kunnossa? Ja se on noin tuhdissakin kunnossa, se selviää täällä vaikka 2 viikkoa. I'm a doctor. Tai 2 kuukautta ehkä paremminkin. That sounds like a good place to start. Once you've had a chance to check on them, come back and we can try to figure out what can be done for them. Mhm. Selvä.